Chairman of the Foreign Affairs Committee. Morning. Chairman of the EU Affairs Committee, Mrs. Kumpula. We are coming to serve. We will all coming Arvoisa pääministeri, meillä on suuri kunnia saada teidät vieraaksemme tänne Suomeen ja Suomen eduskuntaan. Olemme iloisia siitä, että olette ottanut aikaa tulla tapaamaan meitä. Sizi burada ağırlamaktan büyük şeref duyuyoruz. Bize görüşmek için geldikleriniz için teşekkür ederiz. Meillähän maidemme välillä on pitkään ollut erinomaiset suhteet ja hienoa nähdä, että nämä suhteet ovat vain tiivistymään päin. Sırada pek çok birlikte yapacağımız işlerin olduğu konusunda ortaya çıkartıyoruz. Hyvillä mielellä todenneet tuskin vahvistuu. Başka açılardan da Türkiye'nin gelişmekte olan